Tervetuloa tänne linturetkelle. Tällä kertaa on tiedossa varmoja lintuhavaintoja. Olen valmistautunut huolellisesti lintutenttiin ja nyt on aika näyttää, mitä kaikkea mieleen on jäänyt. En ole tänään suinkaan yksin täällä metsässä, vaan seuranani on dosentti Johannes Taltti. Hyvää päivää. Kiitos paljon. Mukava olla täällä. Johannes Taltti on lupautunut vahvistamaan minun lintuhavaintoni. Pidemmittä puheitta aloitetaan lintujen tunnistus. Kuunnellaan tai katsellaan ääninäyte ja minun tehtävänäni on sitten yrittää tunnistaa sieltä linnut. Ensimmäinen näyte. Tässä ensimmäisessä otoksessa kuuluu useampiakin lintuja. Olisiko täällä joku tiainen? Taitaa olla talitiainen. Tämä toinen on varmastikin joku pikkulintu. Tämä on varpunen. Se ensimmäinen oli kirjosieppo. Tässä laulaa puolestaan peukaloinen. Kaunis laulu kyllä. Olen varmasti kuullut tämän jossain. Onko tämä nyt sitten se pajulintu? Se on kyllä talitiainen. Tämä kuulostaa joltain rastaalta. Olisiko laulurastas kyseessä? Tämä meni osittain oikein. Se oli rastas, mutta kylläkin musta rastas. Mikä tämä on? Kirjosieppo. En näitä voi muistaa. Joku sieppo. Jainen. Tämän olen kertonutkin. Se oli talitiainen. Kottarainen. Ei tästä tullut yhtään mitään. Mä kyllä osasin nää jossain vaiheessa. En varmasti osasin. Harakka. Tämän oppii kyllä tunnistamaan. Se oli sirittäjä. Tämä oli juuri se, mistä äsken mainitsin. Mustarastas. Ja se meni vihdoinkin oikein. Se oli todellakin mustarastas. 1 7 oikein. Melko surkea alku, mutta kyllä se siitä harjoittelulla. Otetaan sitten vielä viimeisenä tällainen luontoympäristöön kuuluva tehtävä. Minun tehtävänäni on tunnistaa kuvasta luontoympäristö. Joo. Tässä on tällainen lehtomainen ympäristö, koivuvaltainen lehtoympäristö. Olisiko tämä nyt sitten tämmöinen joku lehto? Se oli kylläkin junan vessa. Kiitos sinulle Jussi Tiltti näistä kommenteista. Jatketaan seuraavalla kerralla. Se oli kylläkin Johannes Taltti. Kiitokset. Tämä on se, onko tämä se käki?